Tervetuloa taas Paulin pakeille. Tällä kertaa minulla on vieraana Katariina Souri. Tervetuloa, Katariina. Kiitos. Oli kiva, kun pääsit tulemaan. Tämähän on mahtavaa. Niin. Toivotaan, että Kiva, kun katsojat on samaa mieltä. Niin, sanos muuta. No, mistä Kata sun henkinen tarinasi alkaa? Hengellinen tarina alkaa varmaan tuolta Kiuruvedeltä sieltä mun isovanhempien tilalta, Savikon tilalta, siis mun isoäiti, ne oli molemmat hyvin uskonnollisia ja oikeastaan körttejä. Mutta siis mä muistan semmoisen hyvin vahvan niin kuin henkisen ja hengellisen ilmapiirin, kun mummi laulo. Ja Veisasi virsiä joo ja istui sängyn vieressä ja siinä oli jotain semmoista mieletöntä niin kuin rauhaa ja turvaa. Ja veisasiko hän erityisesti körttivirsiä? Mä en oikein tiedä, mitkä on erityisesti körttivirsiä. Virsikirjasta se selvä. Se on jäänyt silleen, että mä en ole myöhemmin enää sitten. Mun tie haarautui sitten vähän toisaalle. Mutta tää oli sitä niin kuin ensimmäisiä. Ne on tullut itse asiassa mun teksteihinkin. On tullut sieltä Kiuruvedeltä, kun mä jossain terapiassa, kun joskus mulla oli myöhempinä aikoina sitten niin kuin oli tämmöisiä aika traumaattisiakin hylkäämiskokemuksia ja turvattomuutta, niin sitten pitkän terapian aikana, niin mikä oli tämmöistä aika niin kuin psykoanalyyttistä, niin kuin lähes analyysiä, niin tulvi mieleen sitten niin kuin mielikuvia lapsuudesta, että mulla oli paha paniikkihäiriö, niin se rupesi laukeen se paniikki sitä kautta, että mä muistin sellaisia kokemuksia lapsuudesta, mitkä oli ennen sitä traumatisoitumista, ennen sitä turvattomuutta. Ja silloin se jäljittyi sinne Savikolle, sinne mun isovanhempien tilalle, ja mä muistin sellaisia erikoisia asioita, kuten esimerkiksi, että vilja huojuu siinä, niin kuin, että mä oon tietysti siellä niin kuin tosi alhaalla, mä oon niin kuin pieni, ja näen sen pellon ja sinisen taivaan, niin mä mietin, että tonne mä haluan syöksyä, ja jotenkin maailma aukeaa sieltä, ja se on seikkailu. Ja sitten mulla on tullut kirjoihin niin kuin, no vähän semmoisia niin kuin vapaata assosiaatioa tai mistä ne mielikuvat tulee, piilotajunnastahan ne sieltä alitajunnasta tulee, mutta et just jossain Musta Mandala-trilogiassakin on kohtaus, missä on niin kuin vähän samantyyppinen niin kuin asetelma ja ollaan maalla, niin siellä on pelto, mihin tulee peltokuvio, joka on tämmöinen mandala-tyyppinen. Ja sitten mä oon nähnyt itseni jotenkin sen mandalan keskellä siellä ja sitten kun mä oon jotain tällaisia vähän niin kuin samanistisia istuntoja tai tehnyt muutamia ja vähän kokeillut sitä varovasti, niin siellä kyllä mä niin jotenkin taas tuun sinne peltokuvioon ja mandalaan ja sieltä keskeltä mä ajattelen, että tuolta mä lähden sinne jonnekin aliseen, mutta niin tästä katso se lähtee. Joo. Eli miten se siitä sitten, kun sä pääsit körtteläisyydestä eroon? No mä en koskaan siihen vahvasti sitten edes niin kuin mitenkään tutustunut, että eikä se meillä kotona ollut lapsuudessa mitenkään siis millään mut tavalla. Mutta se tunnelma, että kun mummo veisäs, niin niin joo, ja mummo oli semmoinen niin kuin avarakatseisuus. Mun iso isä oli sit hyvin jyrkkä ja vähän niin kuin sanoisin ahdasmielinen, mutta mummi oli todella semmoinen suuri sydäminen ja rakastin heitä molempia, mutta mummissa oli semmoinen niin kuin sallivuus. Kyselitkö sä paljon mummilta maailmanmenosta? Jonkun verran joo, se oli sääli vaan, että me asuttiin sit niin kuin Etelä-Suomessa ja Kiuruvedellä kuitenkin sit käytiin suht harvoin. Niin mä oon aina miettinyt, että se on sääli, että se ei rakentunut niin kuin lujemmaksi tai että mulla ei ollut niin kuin enemmän aikaa olla mummin kanssa, koska mä tiedän, että se olisi ollut tosi läheinen suhde ja valitettavasti hän oli kaukana. Kyllä. Mut hänessä on semmoinen määrätty turva kuitenkin. Semmoinen joku semmoinen henkisyyden selkäranka tai joku siinä isoäidissä sieltä. Kyllä, ja sitten tietysti nyt myöhemmin, kun mä oon miettinyt, kun se on sitä niin kuin Pohjois-Savoa, sitä aluetta, ja nyt kun jossain mä kävin Kolilla justi, ja niin kuin mä sanoin, että mua kiinnostaa tässä niin kuin luontoyhteyden syventäminen ja muuta. Ja tietysti niin kuin niillä seuduillahan sitten siellä Pohjois-Savossa ja tietysti muuallakin, mutta Suomessa, mutta siellä on sitten ollut sitä sellaista niin kuin sitä perinteistä suomalaisukrilasta traditioa ja muuta, mitä tietysti sitten niin kristinusko tuhosi ja kun käännytettiin. Mutta no mitä kata luontoyhteys merkitsee sinulle? No se on sitten niin kuin tosi tärkeä ja varmaan osittain sitä kautta, että mä olin ainoa lapsi ja mä olin paljon yksin. Ja meillä oli just esimerkiksi kesämökki Korppoon saaristossa ja oltiin koko kesä siellä aina vähintään 2 kuukautta, kun mun vanhemmat pystyi järjestämään työnsä niin, että siellä oltiin pitkiä aikoja ja mulla ei ollut yleensä kavereita, että siellä oli esimerkiksi niin kuin lampaat saaren toisessa päässä. Niin mä vietin niin kuin eläinten kanssa siis merellä ja lampaiden kanssa ja liikuin
liikuin siellä luonnossa ihan yksin, että mä keksin kaikkea tekemistä. Oliko sulla mielikuvitusystäviä lapsena? No ei suoranaisesti mitään sellaista, kun joillain on hyvin selkeitä, niin kuin, että ne näkeekin jotain niin kuin olentoja. Ei sillä tavalla, mutta tavallaan kun mä myöhemmin niin kuin menetin sen luontoyhteyden, kun mä muutin sitten kaupunkiin ja aloin elää kauhean hektistä ja elämää ja julkisuuselämää ja kaikkea muuta, niin silloin mä niin kuin tajusin, että mä sairastun siitä. Mä sairastuin, kun mä jouduin irti siitä luontoyhteydestä. Niin, että sulla tavallaan katkesi luontoyhteys. Joo, että se oli semmoinen niin kuin todella tärkeä ja myös niin kuin, mistä me asuttiin joskus sitten Klaukkalassa ja muuta. Muista sielläkin metsissä mä rakentelin majoja ja kaikkea. Niin kuin. Minkä ikäisenä sä niitä teit? Semmoinen 8, 9, 10-vuotias. Että mä tosissaan keksin aina itsekseni tekemistä. Ja eikö se yleensä kuulunut pojille se majoja rakentaminen? Mä oon aina vähän semmoinen niin kuin poikatyttö. Että en ole kauhean feminiininen, vaikka yrittänyt siihenkin rooliin sit joskus tiukasti asettua. Mutta se luontoyhteyden tervehdyttäminen näkyi myöhemmin myös sit 30-vuotiaana, just kun mä sairastuin sen paniikkihäiriöön, niin osittain tietysti terapia auttoi. Olisin palannut vielä siihen maja-aikaan, niin leikitkö sä koskaan intiaania? En mä kyllä intiaania leikkinyt. Mä itse asiassa kyllä muistan, että mulla oli yhdessä majassa, mä rakensin sinne semmoisen, ai tää on outoa, miksi mulla oli semmoinen hemmetin iso risti? Että siinä oli joku tämmöinen, mä pidin jotain ihmeellisiä rituaaleja. Mutta en mä muista, että mä olisin mitään intiaanileikkejä leikkinyt. Joo. Mut sitten ja semmoista, jonkun kaverin kanssa tehtiin jotain lauttaakin, se oli semmoinen pieni joki, niin kuin siellä Haikalassa, Klaukkalassa, semmoinen kämänen joki, mutta kuitenkin. Mä muistan, että lauttaa me kanssa kerrettiin. Mä tykkäsin sellaisista niin kuin poikien toukuista. Ne oliko sinne vähän villinlännen meininki? saattaa olla. Mutta mä tykkäsin myös niin kuin Barbie-leikeistä, mutta en silleen, että mun tyttökaverit tykkäsivät pukeparpeja. Ja mä tykkäsin leikkidraamaa. Siis mulla oli näyttelijöitä, että siinä oli aina tapahtu kaikkea ja se niin kuin, ja mä tykkäsin tehdä kuunnelmia. Eli semmoinen draaman rakentaminen oli jo lapsena tosi vahvasti mulle tärkeä. Minkälaisia draamoja sä kehitit? Voi hitsi, kun nyt mä en oikein edes muista. Mä en hirveän hyvin muista, mitä ne oli. No ne palaa sulle myöhemmin. Ne voi ehkä joskus palata, että mitä ne oli. Mutta joo, siis se luonnon niin kuin tervehdyttävä vaikutus, niin se oli sitten myöhemmin siellä Suomenlinnassa, kun mä muutin paniikkihäiriöisenä 30-vuotiaana Suomenlinnaan, vaikka pelkäsin ihan hirveästi lähteä niin kuin saareen ja julkisen liikennevälineen päähän, että piti lautalla mennä, koska mä en suostunut mennä julkisiin. Mutta mulla oli sellainen tunne, että mä jotenkin tarvin sen meren. Se oli sieltä Korppoosta taas, kun lapsuus oli ollut siellä Korppoossa ne kesät. Ja heti kun mä muutin Suomenlinnaan, rupesin kävelemään niitä valleja ympäri joka aamu, kun aurinko nousi ja joka ilta, kun aurinko laski, niin mä näin sinne kauas horisonttiin ja sain niin kuin etäisyyttä ja perspektiiviä. Niin mä väitän, että siinä ei montaa viikkoa mennyt, kun mä loppu kaikki paniikkikohtaukset. Että niitä oli ollut 3-4 vuotta. Kyllä, kyllä. No aiheutti, kun nämä julkiset tilat sen paniikin. Ne niin kuin muodostui sellaisiksi, kun mä olin saanut kohtauksia jossain takseissa tai jossain, mutta siis eihän ne ollut sinällään. Mulla ei ollut siis niin kuin suljetun paikan mitään kammoa, vaan ne lähti niin kuin siitä. Oikeastaan varmaan, että niin kuin mun identiteetti ei ollut mitenkään päässyt kehittyyn, koska se julkisuus tuli niin varhain. Ja sitten siellä oli tämä syvä niin kuin turvattomuuden tunne lapsuudesta, mikä liittyi, niin kuin, että mun isä jätti mua yksin. Hänellä jäi vähän nuoruus elämättä. Ja sitten kun äiti oli pois kotoa, niin isäkin häipyi. Ja no ei sinne mitään nauramista ole. Se oli niin kuin tosi traumaattista, koska mä luulin joka kerta, että mä kuolen. Että niin kuin ensimmäiset lapsuusmuistot on niin kuin vahva hylkääminen ja kuoleman kauhu. Ja sitten ne pamahti niin kuin usein pamahtaa 30-vuotiaana on se ensimmäinen. Kyllä, kyllä. Ensimmäinen niin kuin, mikä itse asiassa niin kuin, jos ajatellaan astrologisesti, se on Saturnuksen paluu, eli Saturnus tulee uudestaan yhtymään syntymäkartalla, mutta se on se keskeinen niin kuin, missä ihmiset yleensä ensimmäistä kertaa niin kuin, kohtaa ne vaikeudet ja joutuu sit niin kuin rakentamaan sitä, jos se perusta ei ole kunnossa, niin sitä perustan rakentamista. Tässä sikäli jännä, että edellinen haastattelua kertoo, että hän nautti psykedeellisiä aineita ja päästä taasin niihin lapsuuden kokemuksiin. Mulla on sellainen niin kuin juttu, että mähän en psykedeeleihin uskalla koskea. Mä oon jotenkin niin herkkä, että mä lähden tosi nopeasti niin kuin
aukeaa ovet sinne sun tänne. Semmoisenkin paikkoihin, mihin ei halua mennä. No siis, mä en ole koskaan ollut psykoottinen. Mä en ole ikinä ollut psykoosissa. Mä oon pelännyt sitä kyllä. Siis silloin, kun mulla oli pahat paniikkikohtaukset, niin mä ajattelin, että joudunko mä psykoosiin tai jotain. Että se oli ihan todellinen pelko. Ja sit varsinkin, kun siihen oli liitty silloin osittain vielä, että mä jonkun verran kokeilin silloin 30-vuotiaana kannabista ja se ei sovi niin kuin mulle ollenkaan. Et se oli erittäin rentouttavaa ja tavallaan hetken aika ihanaa, mutta se laukasi niitä paniikkikohtauksia. Kyllä. Ja mulle tuli ihan kauhea niin kammo siitä, että mä joudun nyt johonkin tiloihin, mistä mä en pääse ulos. Ja tietysti mulla on todettu myös niin kuin skitsoidinen persoonallisuushäiriö sekamuotoisena, mikä ei tarkoita, että mä olisin skitsofreeninen, mutta tarkoittaa sitä, että mulla on niin kuin sekamuotoisena niin, että siinä on niin kuin epävakaa toinen puoli, joka on lieventynyt hyvin paljon. Mutta siis se skitsoidinen on niin kuin lisääntynyt, mikä on oikeastaan aika hyvä, kun siihen liittyy sitä niin kuin tarvetta olla yksin ja hyvin vahva oma sisäinen maailma. Itse tutkiskelua, just näitä henkisten asioiden pohtimista. Tietysti nämä voi olla ihan muutakin syitä, niin antaa nimi, että se on niin kuin skitsoidinen persoonallisuushäiriö, ihan kuin ihminen ei luontaisesti pohtisi. No missä vaiheessa olet alkanut näitä henkisiä asioita miettimään? Oikeastaan se alkoi, kun mä tapasin mun ensimmäisen avion miehen, siis mä olin 21-22. Siinä oli tosi vahva se julkisuuskuvio ollut heti parikymppisenä, sitä pari-kolme vuotta kesti. Mä olin 22 varmaan jo. Ja Johnny Lee Michaels, mun ensimmäinen aviomies, joka oli silloin hyvin kiinnostunut joogasta. Hän oli tämmöisessä niin kuin henkisessä joogassa, missä nostetaan kundaliinia ja puhdistetaan sakroja. Ja mua rupesi kiinnostaa se, mutta mä en oikeastaan siihen mennyt silleen kunnolla mukaan. Et mua enemmän kiinnosti, kun hän tiesi todella paljon Jungista, Carl Gustav Jungista. Yeah. Ja mua rupesi heti kiinnostaa niin kuin nämä piilotajunnan ja alitajunnan jutut. Mikä sinua niissä kiinnostaa? No jotenkin se, että jos ajatellaan niin kuin meditaatiossa, niin siinähän pyritään siihen niin kuin, ajatuksettomaan tietoisuuden tilaan. Ja mä näen sen niin kuin tämmöisenä, niin kuin, jos puhutaan sen niin kuin shamanistisesti, on ylinen, alinen ja keskinen maailma, niin se on se ylinen. Ja ollaan siellä ajatuksettomassa tietoisuudessa ja yhdistytään siellä niin kuin kaikkeuteen ja nämä just näitä niin kuin, valotyöntekijöitä. ja sitten taas se piilotajunnan maailma, mitä monet niin kuin meditoivat ihmisetkin ja nämä valotyöntekijät niin kuin välttää tai sanoo, että älä mene sinne ja siellä on kaikki kuollut ja siellä on kaikki menneisyys ja niin kuin ihan kuin se olisi niinkin demonista. Ja mä näen sen ongelmallisena, jos me ei mennä myös sinne. Siis se on tietysti myös terapiaa, itse tutkiskelua, reflektointia, kaikki mitä mä teen taidetta tai kirjoitan, niin mä haen sieltä lapsuudesta. Tavallaan se trauma on se mun moottori tietysti. No mä ensin jo tuossa aikaisemmin kysyä, että kun sä kirjoitat kirjoja ja maalaat tauluja, niin mistä sä ammennat ne? Sieltä oikeastaan just varmaan sieltä, niin kuin sanoit, se lapsuuden trauma on se ovi sinne lähtökohtaisesti. Eihän se ole heti auennut, mutta sitten niin kuin pikkuhiljaa, mä oikeastaan tiedän, mä olin jungilaisessa analyysissä ja mä rupesin tulkitsemaan unia ja nehän lähti ihan hirveällä vauhdilla sieltä liikkeelle ja sitten ne rupesi jotenkin ne unien asiat tulemaan niin kuin valvetilaan niin kuin jälkikäteen, että se lähti niin päin, mä mietin, että nyt tää on aika erikoista. Ja sitten hyvin vahvasti niin kuin eläinkokemukset, kun mä asun Sipoossa, niin metsässä niin kuin törmään hirviin ja peuroihin ja korppi lentää. Ja sitten niihin yhtäkkiä rupesi tulemaan semmoisia. Törmäsitkö sä niihin ihan kirjaimellisesti? No siis kerran peura tuli ihan melkein syliin. Siis se säikähti jotain ja tuli polkuun pitkin ja mä oon vielä koiran kanssa siinä. Se tulee, mä oon, että ei se tule ihan syliin ja sitten se justiin edestä juoksi. Kyllä. Mutta jotenkin mä oon kokenut nämä eläinkohtaamiset hirveän vahvoina ja merkityksellisinä. Ja sitten kun ne on niin kuin liittynyt uniin, ne on liittynyt muihin kokemuksiin, ne on niin kuin avannut jotenkin. Ja mä pystyn aina sanoa, mistä ne tulee. Et mä teen joka aamu metsässä niin kuin lenkkiä koiran kanssa ja kävelen siellä. Ja mä oon semmos hyvin, en nyt missään transsissa, mutta mä kuljen yleensä samaa reittiä niin, että mun ei tarvitse miettiä sitä. Yeah. Silloin, eli että se on tavallaan meditatiivisessa tilassa. Joo, monet sanoo, että luovien ihmisten pitää niin kuin aina mennä uutta reittiä, aina niin kuin hakeutua uusille, että kaikki rutiinit on pahasta. Mä ajattelin, ei kun päinvastoin, että on niitä hetkiä elämässä, milloin pitää tehdä poikkeavia asioita, hakea inspiraatioa, mutta sitten niin rutiinit on ne, millä mä pääsen sinne alikajuta. Silloin tavallaan aivot vapautuu, että niitä ei tarvitse miettiä koko ajan. Joo, kyllä. Ja sitten niin ne tavallaan ovet sinne piilotajuntaan aukeaa, ja sitten usein on joku asia, mitä on pohdiskellut, että se tavallaan niin kuin, puhutaan niin kuin serendipisyydestä, että sä pohdiskelet määrättyjä asioita. Synkronisiteetistä. Joo, että ne tulee niin kuin samanaikaisesti tapahtua jotain merkittävää ja sitten sä niin kuin pyörit sen aktiivisesti sen jonkun teeman ympärillä, niin sitten silloin kun sä ajattelet yhtäkkiä vaan lähtee, se tulee ne vastaukset jostain sillä tavalla
niin se on sitä piilotajuista maailmaa. Ja sitten tietysti sinne liittyy, niin kun ne rupeaa olemaan hyvin sellaisia myyttisiä ja jotenkin yhdistyy johonkin mytologioihin, mitä ei tietoisesti edes tiedä. Rupeaa lukemaan kirjoista, että ei jumakauta, tähän liittyy ihan suoraan tähän. Niin on niin kuin, olen mä voinut ne napata jostain alitajuisesti, että mä en muista. Mutta mun mielestä se on aika käsittämätön niin kuin todiste siitä, että siellä on se kollektiivisen piilotajunnankin niin kuin suunnaton alue, missä me kaikki yhdistetään ja kaikki se, mikä on joskus ollut. Ja mun mielestä se ei ole pelkästään mennyttä. Mä uskon, että siellä on ihan niin kuin myös tämä hetki ja tuleva. Ja että se on niin kuin se niin kuin iankaikkisuuskin on siellä jotenkin. No jotkut sanoo, että ei ole muuta hetkeä kuin tämä hetki ja kaikki siihen kytkeytyy. Niin. No miten mieltä sä oot tuon Antti Tuurin sanonnasta, että on olemassa ideoiden maailma, johon kaikki voi kytkeytyä? No se on just tämä. Joo. Niin, se on just se. Ja se tuo niin kuin luovuuteen jotenkin sellaisen uuden tason, että sitä ennen se on kaikki jotenkin vähän niin kuin imitointia tai semmoista. Et aika pitkään mäkin jotenkin niin kuin enemmän silloin yritin keksimällä keksiä ja sain vaikutteita sieltä ja täältä. Ja saanhan mä nykyäänkin vaikutteita, mutta se tavallaan sitten kun se lähtee se sisäinen juttu sieltä toimii, niin se tulee aika hyökynä. Että silloin se on oma perästä. Silloin sen tietää jo, että se, ja tietysti, niin kuin mä sanoin, että jos on sieltä kollektiivisesta piilotaivunnasta, niin kenen se nyt mahtaa olla, mutta tänne vaan kaikki kelpaa. Mutta sieltähän saa lainata. Niin, sieltä saa lainata. Mutta Jung on ollut mulle se on se keskeisin, niin kuin, ihan keskeisin vaikuttaja ja avannut sitä maailmaa. Ja se on myös auttoi mua niin kuin psyykkisesti tosi paljon, ei löytää sitä semmoista sisäistä vakautta, koska mä en enää pyörinyt vaan sen trauman ympärillä, vaan mä aloinkin yhtäkkiä niin kuin pyöriin jotenkin niin kuin paljon laajemmissa kokonaisuuksissa ja sain semmoista niin kuin henkistä vahvuutta ja mitä nyt Jung puhuu niin kuin individuaatioprosessista, missä se toiminta siirtyy sieltä ekon tasolta siihen itseen, mikä on se syvempi. No mitä mieltä sä oot siitä Jungin ajatuksesta, että sattumia ei ole ollenkaan? Kyllä mä niin kuin näen aika lailla, että siinä semmoisessa kaaoksessa on niin kuin merkitys ja järjestys ja joku tarkoitus. Tai ainakin se, että sä voit kaikesta, mitä tapahtuu, niin tehdä merkityksellisyyttä. Yeah. Ja tämä on ylipäätään niin kuin mulle elämässä on tärkeämpää merkityksellisyys kuin onnellisuus. Yeah. Että on kahdenlaisia ihmisiä, niitä, jotka tavoittelee onnellisuutta ja mahdollisimman vähän niin kuin hankaluuksia ja että saisi nopeasti tarpeensa tyydytettyä. Me puhutaan hirveästi, että miten onnellisuuden hakeminen on niin hienoa, mutta se on oikeastaan vähän itsekästä mun mielestä. Yeah. Ja sitten on ihmisiä, joille se merkityksen löytäminen on keskeisempää ja ne aika usein uhraakin sitä onnellisuutta sen merkityksen tunteen tavoittaakseen. Ja minä olen näitä epäitsekäisiä ihmisiä, eikö mä oon aika itsekäs siinä, koska et mä haen sitä omaa merkityksen tunnetta kyllä joskus aika itsekkäästi. Kaikkihan hakee sitä tarkoitusta, että mitä varten täällä olla, että minusta se ei ole niin, ollenkaan. Hirveän monet, siis, no tietysti sä puhut paljon henkisten ihmisten kanssa, mutta aika monet hakee sitä onnellisuutta. Ja sitten niin kuin sanottu, niin sitten on myös just tämä niin kuin valotyön tekemisen niin kuin vimma, joka mä näen, että pitää olla niin kuin sitä varjotyön tekemistä ja mulla se on ehkä vahvempi. Ja että se tasapaino löytyy siitä niin kuin valotyöstä, varjotyöstä ja arjen siitä, tiedätkö, kädet multaan tyyppisestä, niin kuin kukkien istuttamisesta ja koiran hoitamisesta ja paijaamisesta. Ja... No mikä kata sun elämässä on merkityksellistä? Mä muistan, kun mä joskus, just kun mä puhuin näistä vaan näistä mun omista niin kuin etsinnöistä, henkisistä etsinnöistä, niin oliko se mun puoliso vai tytär, kun sanoi, että eikö me olla merkityksellisiä? Totta kai läheiset ihmiset on, mutta siis ne on merkityksellisiä. Mutta se on varmaan, mä en ole sitä ihan perimmäistä merkitystä, mä en ole vielä löytänyt. Mutta sanotaan, jos mä vähän helpotan, että kun sä kirjoitat kirjoja, teet maalauksen, niin sillä on varmaan joku merkitys sinulle. Joo, varmaan... Et sä niitä ihan huviksesta. En. Että joku tarkoitus on. Mä yritän varmaan niin jotenkin helpottaa sellaista omaa niin kuin välitilassa sahaavaa... Niin kuin sitten sanotaan, että taiteilija mun mielestä sen paikka on olla välitilassa. Ja sitten kun... Jotkut puhuu, mä oon useasti esimerkiksi Taavi Kassilan kanssa, niin joogi Taavin kanssa lähes väitellyt siitä, kun Taavi seuraa mestaria ja hän hakee niin kuin sitä niin kuin valaistumista. Ja mä vähän luulen, mä en sano, että kukaan ei olisi valaistunut, tai niin kuin, mutta mä jotenkin luulen, että se ei voi olla ihan pysyvä tila. Että sä voit saada niin kuin välähdyksen siitä ja olla hetkittäin siinä, mutta se on vähän niin kuin ylipäätään niin kuin täydellisyys, se ei koskaan toteudu sellaisenaan. Ja se on vähän niin kuin, että me ajetaan takaa jotain, mitä me ei voida saavuttaa. Ja
mun olo on helpottunut suunnattomasti, kun mä oon antanut niin kuin periksi sellaisesta, että mun täytyy olla täysin raitis ja joku täydellinen joogi ja saavuttaa joku niin kuin valaistuminen ja kundaliini nousee ja sitä ja tätä. Mä ajattelen, että se on niin kuin... Eikö täydelliset ihmiset ole rasittavia? No se on vähän niin kuin, se aiheuttaa... Ainakin musta se on aiheuttanut niin kuin sitä, että elämä tuli, meni todella raskaaksi niin kuin suorittamiseksi ja semmoiseksi niin kuin itsesyyttelyksi. Ja nyt mä näen sen niin, että se on niin kuin... Että ehkä mun arkkityyppinen tehtävä, se voi olla, että joidenkin arkkityyppinen tehtävä tosissaan on valaistua ja olla niin kuin pikku buddia ja mahtavaa, mutta mä oon tajunnut, että se ei ole mun tehtävä. Yeah. No mikä se on sun tehtävä? Se on se taiteilijana toimiminen, eli tavallaan mä pystyn jotain pientä tähtipölyä tuomaan sieltä toiselta puolelta ehkä ihmisille. Ja se ei ole kauhean aina niin otollinen tila, koska sä meet siinä välimaastossa, sä et oikein kuulu mihinkään. Yeah. Ja sä et voi kuulua, koska jos sä kuulut johonkin, sä lopetat sen luovuuden. Se luovuus niin kuin rupeaa niin kuin tukehtumaan tai ehtymään. Et, niin kuin Taavi sanoo mulle, että ei se niin ole, kyllä valaistunut ihminen sitten, se on todella luova. Mutta sitten sellaisia ihmisiä, jotka on niin kuin jotenkin todella siellä korkeissa vääreissä, niin niiden... Niin kuin luovat tuotokset on mulle vähän liian niin kuin yläpilveä. Mä en oikein saa niistä kiinni. Että mun mielestä, niin kuin, tarkoittaako tämä taas, että sun täytyy tuntea sitä luomisen tuskaa? Niin, en tiedä tarviiko. Ehkä se vähän mut niin se, että, on. Että se ei saa tulla liian helpolla. Niin, ja sitten se on se, että niin kuin ihmisethän samastuu. Mä koen, että kärsimys kuuluu elämään. Että meidän on tarkoituskin jossain määrin kärsiä. Että siinä mielessä se, että me yritetään vapautua kokonaan kärsimyksestä, niin mä en ihan... Niin kuin, mun mielestä me ollaan ihmisiä kuitenkin. Yeah. Ja se, että kärsimyksen niin kun tehtävä on opettaa meitä tutustumaan itseemme syvemmin, kuorimaan kaikkia illuusioita ja kuvitelmia. Mikään ei ole kauheampaa kuin ihminen, joka torjuu oman egonsa, kuvittelee, että sitä ei ole. Se on piilotettu jonnekin ja sitten tehdään valotyötä ja sitten jossain vaiheessa se repee se kuvio. Mä oon nähnyt niin monta repeämistä. Niin kun, ja sitten kun se torjuttu ja piiloon laitettu ego, kun se sieltä rupeaa ponnattelemaan, niin se on ihan kauheat katsottavaa ja se ihminen ei edes tajua sitä. Yeah. Mun mielestä on paljon parempaa hyväksyä se ekon olemassaolo ja yrittää niin kuin tiedostaa sen toiminta. Yeah. Ja sen takia meidän pitää tehdä sitä varjotyötä, mikä ei ole kauhean miellyttävää, koska ei me haluta tonkia mitään muuta. No mä oon kuullut semmoisen version, että sille egolle täytyy sanoa, että kyllä minä sinua rakastan, ei sinun tarvitse pitää meteliä. Niinpä ekoa pitää vähän kouluttaa ja se pitää vaan niinku, sehän on niinku laivan kapteeni. Yeah. Jos sä heität sen, pistät kapteenin käveleen tiedätkö, niinku lankkuu pitkin mereen, niin sulla on laiva, joka seilaa tuolla ihan niinku, että ihmiset näkee, että se on jotain henkisyyttä, että ollaan täysin tuuliajolla. No, eihän se nyt ole, no, ei mun tiedä. Mielestä. Mun mielestä meillä pitää olla joku kurssi ja fokus, no, ja mitä me tehdään, niin me tarvitaan laivalle kapteeni. Kyllä. Mutta sitten meidän pitää myös niin kuin ohjautua sit niin kuin sieltä syvemmästä itsestä käsin, että ei pelkästään niin kuin, että se ego ei saa olla se, joka päättää. Se pitää olla niin kuin, täytyy olla demokratia siellä laivan miehistön ja kapteenin kesken. Se on hyvä renki, mutta huono isäntä. Niin, näin se on. No miten sun tarina jatkuu? No niin kuin mä sanoin, niin mä edelleen se on niin kuin kesken. Mulla on hirveä tarve niin kuin löytää jotain perimmäisiä vastauksia. Mä tiedän siis, että se ei, niin kuin mä tässä on puhunutkin, että mun mielestä ei ole ainakaan mun tehtävä arkkityyppisesti käyn päästä jonnekin perille tai oivaltaa jotakin perimmäistä. Jos mä voin itseäni auttaa ja omaa potentiaaliani tuoda niin kuin mahdollisimman tehokkaasti käyttöön, niin se on niin kuin paljon. Jos mä voin antaa ihmisille jotain, se on todella paljon ja sen täytyy riittää. Mutta sitähän aina haluaa jotenkin, sitä on niin kuin ahne, sitä on kyltymätön. Kenen oppeja nämä arkkityypit on? No Jungin. Joo. Jungin pitkälti. Niin kuin. Mitäs muuta arkkityyppejä niitä on? No onhan niitä kaikenlaisia, mitä niin kuin sankareita ja viisaita naisia. Ja ne on niinku hauskaa, että nehän löytyy tavallaan myös sit tuolta niinku meidän kalevalaisesta perinteestä. Ja musta se, mikä on hirveän sääli, on se, että me kaikki täällä Suomessa sännätään niinku tonne jonnekin kaukoitään ja minne mennäänkin niinku hakemaan oppia sen sijaan, että me löydettäisiin sitä perintöä, meidän omaa niinku henkistä perintöä, mikä on täysin jotenkin... Se ei ole niin kuin elävä perintö tällä hetkellä meidän omassa kulttuurissa. Siitä tuli mieleen, että sillä samalla tuolilla on istunut Susanna Salo, joka on tämä ukonpukka. Onko? Joo. On. Itse asiassa mä oon tavannut Susannan ja mä en ole koskaan tarotteihin perehtynyt mitenkään, mutta ukonpukka, se on mun käytössä. Mä aina välillä napsin sieltä niitä kortteja ja ne on ihan mielettömiä. Se on ollut ihan todella hieno. Niin kuin minkälaisia oivalluksia sä oot niiden avulla tehnyt? No ne on vähän sellaisia, no siis
mä saatan kysyä jotain, enhän mä nyt niinku uskollisesti niinku ole silleen, niinku, että tämä nyt on se totuus. Mutta no, se on vähän niinku sama asia, että kun mä lähden aamulla metsään, ja aina mitä mä siellä kohtaan jotain, on se joku lintu tai tänään oli pieni rusakko, siis ei se nyt ihan pienenä ollut, se oli siellä tien varressa tai siinä polulla ja mun koira vielä Dobermanni, niin se oli ihan haisteellista, mä olin, herranjumala, mitä mä repäsin sen ja sitten se rusakko siinä katteli. Ja mutta tiedätkö, mä kohtaan näitä elää, tätä mä en ole vielä, mä oon tänään yrittänyt pohtia, että mikähän niin kuin tarkoitus siitäkin oli sillä episodilla, että mä haen sieltä aina semmoisen niin kuin, vähän tämmöisen niin kuin shamanistisen asian mukaani sille päivälle, minkä kautta mä yritän niin kuin tarkastella sen päivän muita tapahtumia ja ehkä niin kuin oppia. Että mä saan vaan jonkun uuden näkökulman. Eihän se tarvitse ajatella, että se on jotain kohtalon uskoa, että tässä nyt annetaan sulle mielettömiä merkkejä joka paikasta, vaan se on vaan niin kuin tapa nähdä joku asia toisesta näkökulmasta. Ja nämä niin kuin ukonpakan kortit, kun mä en ole hirveän perehtynyt niin kuin Kalevala esimerkiksi, niin se on kauhean kiinnostavaa sitä kauttakin. Niin kuin perehtyä, koska mä oon nyt vasta aloittamassa tätä niin kuin kiinnostusta tätä tietä. Niin kuin sä kysyt, missä mä oon henkisellä polulla, niin mä oon nyt tällaisen tien alussa. Sä oot muutaman kerran maininnut tuon shamanismin, niin missä vaiheessa sä oot siihen perehtynyt? No siis mä oon itse asiassa nyt vasta ihan niin kuin alussa, ja että se on ruvennut jossain määrin kiinnostaa, mutta ei se tarkoita, että ei. No sujuvasti, sä puhut ylisestä, alisesta ja keskisestä. Joo, siis kun mä oon niin kuin asti miettinyt, kun se on liittynyt just näihin niin kuin piilotajuntaan ja näihin niin kuin jooga, että se on vain niin toisenlaiset nimet niin kuin asioille, kun mä oon jotenkin miettinyt sitä, että löytyykö se vaan siitä niin kuin meditaatiosta vai löytyykö se sieltä alitajunnasta, ja mä oon ymmärtänyt, että ne on ne kaikki useammat tasot niin kuin jonkinlaisessa balanssissa. No, eikö kaikkea kannata kokeilla? Kaikkea kannattaa kokeilla tietysti, ja sitten sitä saa niinku palasia sieltä täältä, että ei musta ole nyt mikään shamaani tulossa, eikä kukaan voi päättää olevansa shamaani, vaan se on vain yksi asia, mikä mua kiinnostaa suuresti, koska se on sitä meidän omaa henkistä perintöä, ja musta on kauhean sääli. Tai mä niin kuitenkin itsekin järkytin, että miten mä en ole tähän perehtynyt ollenkaan. Että kaukaa haetaan sitä sun tätä, ja sitten ja itsellä on oma henkinen perintö suomalaisella. Niin, meillä on oma, ja se on tavallaan hirveän surullista, miten meidät on niinku revitty täysin irti sieltä. Ja sitten meillä on vaan tiedätkö, jotenkin tämmöinen enemmän niinku teoreettisesti, tai puhutaan jonain juhlapäivinä jostain Kalevalasta ja muusta, mutta se on oikein niinku elävä perinne, niin se on tosi vähäistä, mitä meillä on. Mä tietysti seuraan sinunkin Facebook-sivuja, niin sä kävit kolilla ja raivostuit. No joo, kun siellä mä olin ekaa kertaa kolilla ja sitten ja olin siellä jo semmoisella kurssilla, mikä liittyi niin kuin just sen luontotajun tai luontoyhteyden syventämiseen, ja mikä oli todella kiinnostava. Mutta siellä sitten jo käytiin ukkokolle ja tullaan siellä akkakolille, ja sitten mä katsoin niin kuin siihen, mä ajattelin, että miksi täällä on tämmöinen niin kuin järjetön niin kuin risti, että miksi täällä on niin kuin kristinuskon symboli täällä, kun tiedetään kuitenkin, että ne on niitä meidän esi-isien pyhiä paikkoja paljon ennen kuin kristinusko on tullut Suomeen. Niin, saitko sen siellä voimakkaan luontoyhteyden? Sain. Millä lailla se ilmeni? No en mä sanoisi, että olisiko se nyt niin kuin... No vähän sellaisia, kun nämä on kauhean henkilökohtaisia ja mulle kauhean tuoreita asioita, mutta sanotaan niin kuin näin, että ekaa kertaa mä niin kuin silleen niin kuin hiljennyin oikeasti erilaisten luontokappaleiden äärellä, ja kyllä mulla aika niinku vauhdikkaita visioita lähti tulee, että tässä myös tarkoitan sitä, että kun jotkut käyttää näitä psykedeelejä, niin mä en ymmärrä, miten hitossa jotain psykedeelejä tarvitaan, varsinkin jos joku rupeaa jotain rummuttaa, niin siis sehän on niin äärimmäisen voimallista. Siinä on jotain niinku käsittämättömän, melkein vähän niinku pelottavankin vahvaa, että mä kaikki niinku meditoinnit ja muut on niinku aika kevyttä kamaa shamaanirumpuihin verrattuna. Ja johtaako se sitten johonkin tiloihin? En mä sano tiloihin, mutta siis mulle tulee hyvin vahvasti, niin kuin mä sanoin, että en mä tiedä, mitä se poikkeus tai vapaasta assosioinnista. Tai se on vähän niin kuin se näkisi tunta monia, että ne vaan tulee visiot hirveän voimakkaasti. Ja mä menen siihen vaan niin kuin silleen samalla tavalla niin kuin auki olevaan tilaan, kun yrittää niin kuin meditaatiossa mennä. Ja sitten se niin kuin, tietysti siinä on tärkeää tämä niin kuin haltijayhteyden rakentaminen, että sulla on se haltijayhteys kunnossa, ja mä edelleen olen työstänyt sitä, että turha lähtee. Mitä tarkoittaa haltijayhteys? No, että sä löydät sen jonkun, jotkut puhuu voimaeläimistä, mutta siis niin kuin haltijayhteys, että sitä haetaan niin kuin ensin, että sulle tulee se oma niin kuin haltija, joka sua tavallaan tukee ja suojelee, että sä pääset. No, minkälainen haltija sulla on?
Sä kysyt kauhean henkilökohtaisesti. Tietysti sitä voi puhua omasta elämästä ja kaikista mielenterveysongelmista, mutta kun kysytään tämmöisiä, mä yhtäkkiä sille rupeaa ujostua. Ei mua tarvitse ujostaa. Joskus mä niinku... Mä oon niin kun kokenut, että se on just niin kun peuraa ja muuta, mitä mun on selkäänkin tatuoitu, tai hirvi oli jossain vaiheessa. Mutta sitten niin viimeisin oli siellä kolilla itse asiassa, niin tämmöinen niin lintunainen, siis niin lintunainen, joka hyvin sellainen vahva, ja se oli itse asiassa valkoiset siivet, sillä ei mitään tekemistä enkeleiden kanssa. Mutta ja se mikä lintu se oli? No kun se ei oikein selkeästi, siinä oli kaikenlaisia erilaisia lintuja, tuli ensin valkoisia lintuja, mieletön määrä erilaisia. Ja sit tuli yksi sellainen maalaus, minkä mä oon tehnyt niin kuin nuorena, mikä on siis itse asiassa sellainen niin kuin tyttö, jolla on enkelin siivet. Ja mä maalasin kauhean vahvat meikit, se on sellainen vähän 10-12-vuotias, mikä jotenkin mun mielestä on sellainen vähän niin kuin lapsiprostituoitu enkeli. Se oli tosi tavallaan vähän ahdistavaksi se työ, mutta sen jotenkin, se tuli siihen, minkä mä tunnistan tavallaan niin kuin oman viattomuuden merkityksenä mun taustasta johtuen. Ja sitten se tuli tämmöisenä hyvin vahvana niin kuin naishahmona, joka on tavallaan minä, mutta tavallaan se on se haltija, jolla on mielettömät isot siivet. Ja sitten se seisoo siellä, tai se laskeutui sen niin kuin vuoren päälle Norjassa, Pohjois-Norjassa. Mun isä on tietysti siellä, mä en tiedä, tuleeko ne sieltä jostain, mutta... Mutta sitten sieltä niinku näkee yli koko niinku, kauhean egoistisia tällaisia suuruus, narsistisia suuruuskuvitelmia. Mutta mä näen sieltä, että koko niinku Suomen, niinku, koko niinku, oikeastaan koko Skandinaaviaan, siis ihan käsittämättömiä, mistä ne tulee, en mä tiedä. Mutta tarvii kuin tietääkään. Niin, mutta sitten mä tajusin, niinku, että toki meidän psyyket on, miten se toimii sit, niinku, ja meidän pilotajunta, mutta se, että et koska mua on niinku vähän pelottanut sellaiset mitkään matkat minnekään olisiin, niin ehkä tämä tämmöinen korkealla menevä iso lintuhahmo on jotenkin semmoinen, joka nostaa nopeasti ylös, jos tarvii tästä poista, en mä tiedä. Mutta niin kuin mä sanoin, että mä en ole tähän perehtynyt, mä nyt puhun ihan mitä niinku läpi ja päähäni tässä, mitä sattuu, koska mut se on todella kiinnostavaa. Mutta jotenkin sekin oli mun mielestä, ei ole mitään väliä, mikä on geeniperimä tai DNA tai muuta, mutta siis se oli aina, kun mä tein tutkimuksen, kun näitä tehdään, näitä geenitestejä, niin mulla on niin kuin 98% on suomalainen perimä ja sitten 2% skandinaavinen. Eli mä oon hyvin vahvasti jotenkin geneettisesti niin kuin tältä alueelta, mikä oli mulle ensin hirveä pettymys. Mä olisin halunnut olla vähän sieltä sun täältä sun tuolta, niin kuin, ja sit on silleen, niin kuin, että sä oot kyllä niin, kuin, niin tosi suomalainen. No kyllähän sen tietää, kun on ihan persialkainen ja muuta. Sitä voi muuta olla. Ja kun meille Suomi on tullut vielä niin kuin, aikanaan kansa niin kuin jostain sieltä idästä. Niin kuin, tai kahdesta suunnasta. Ja sitten Espanjan sieltä jostain. Niin, kyllä, ja siellä on kai Espanjassakin on aika semmoisia niin tukevajalkaisia naisia. Niin, hyvin näillä jaloilla on niin kuin, maitotonkkia varmaan joskus kannettu ja edellisissä elämissä. Tai mutta siis silleen joo, että ja niin kuin sanoin. Uskotko sä kata edellisiä elämiä? Joo, kyllä mä ajattelen, että niinhän sen täytyy olla, mutta mulla ei ole niinku mitään selkeää kokemusta tai mulla on niin paljon tekemistä niinku tämän elämän kanssa, että tuntuisi ihan ylivoimaisen, että yrittää niitä aikaisempia tässä vielä niinku selvittää. Ne saattaisi selittää jotain nykyisen elämän juttuja. Se voi olla, että ne selittäisi. Mä oon ehkä vasta tulossa tähän vaiheeseen. Mutta jotenkin mä tunnen kauhean vahvasti nyt sen niin kuin isän puolen jotenkin sieltä sen, niin kuin, just sen Kiuruveden ja Pohjois-Savon ja se niin kuin, että mua kiinnostaa se niin kuin ne esi-isät siellä. Eli sua kiinnostaa omat juurisi? Joo, ekan kerran nyt kun mä oon melkein 50, niin nyt mua ekan kerran kiinnostaa. Niin, se on jännä juttu, että aikaisemmin ei ole hirveästi kiinnostanut. Ei, silloin kiinnostaa vanhat jotain. Niin, musta on tulos vanha. Ei ole pitkä aika huolta siitä. Joo, mutta niin nämä henkiset asiat, nämä on kauhean kiinnostavia. Että se on niin kuin, vähän on niin kuin runsauden pulaakin, että väli miettii, että pitäisikö yrittää jotenkin niin kuin keskittyä johonkin, mutta kun et sä voi niin kuin päättää niitä asioita. Sä vaan luovit siellä jossain, asioita tapahtuu ja avautuu. Ja... No mä uskon, että se sun taiteilijaelämä ja se luontoyhteys, niin sitä kauttahan se tulee. Että... Niin. Ei sun tarvitse käydä kirkossa, eikä muussa sitä hakemassa. Niin, ei. Että ei. Luonto on sun kirkkossa. No silleen mä oon huomannut, ja sit joskus kun mä oon yrittänyt näitä erilaisia niin kuin jooga-yhteisöjä ja muuta, ja ollut erästä guruakin tapaamassa ulkomailla ja muuta, mutta siellä kun olisi tämmönen niin kuin intialainen puja, niin
mä olin vaan hirveän ahdistunut ja jotenkin, niin kuin, että mä en saa mitään yhteyttä. Yeah. Ja sitten kun mulla oli pakko lähteä pois sieltä, se oli tuhansia ihmisiä, ja mä lähdin sitten niin kuin ihan muualle sieltä, semmoista niin kuin vuoren rinnettä, se oli itse asiassa Italiassa, Pohjois-Italiassa, niin siitä mä kirjoitin kirjan, että tuli kärpäsiä, tai se nimi tuli siitä, se kertoterapiaprosessista, mutta lähdin kävelemään sitä vuoren rinnettä ylös, niin sinne tuli kärpäsiä, ja silloin mä koin sen, niin kuin, että täällä se on. Yeah. Nyt, se, niin kuin, nyt se on tässä läsnä joku. Yeah. Mikä sitten jumaluus tai, tai universumin korkeampi voima. Et en mä niinku, sen mä tiedän, että ei ole mitään kurua, mitä mä voisin seuraamaan. Mä oon yrittänyt etsiä niinku niin paljon kuruja. Ja... Se löytyy sun sisältä. Niin, niin ja sille mä ajattelen, että se niinku tehtävä on oikeasti se niinku itsensä tutustuminen, että et se löytyy meistä itsestä sisältä. Ja että meillä on jokaisella on se oma polku, se on uniikki ja ainutlaatuinen. Ja me voidaan niin kuin erilaisilta opettajilta saada palasia ja mennä vähän matkaa jonkun perässäkin siinä tai yrittää nousta vähän jonkun hartioillekin, mutta sieltä tullaan alas sitten. Ja on niin kuin tehtävä se oma retki jokaisen. Eikö niin, että se palapeli pitää itse koota? Niin, näin se on. Se, kun se ei välttämättä valmistu koskaan. Sehän on niin, kuin, se on niin turhauttavaa. Ja, mutta eikö se yleensä ole se matka tärkeämpi kuin se perille pääsy? Niistä sanotaan. Niistä sanotaan. Sitten kun kauheasti on niin kuin varmaan jotain kunnianhimoa tai jotain niin kuin päämäärätietoisuutta ja niin kuin uteliaisuutta, ja, niin, tota, niin se on sellaista ikuista niin kuin etsimistä. Etsimistä. No kato, meillä alkaa tämä haastattelu aika pikkuhiljaa loppumaan, niin mikä on se viesti, minkä sä haluat sanoa ohjelman katsojille? No varmaan oikeastaan se, mikä on mun viimeisimmässä kirjassa, niin kuin Sarana-kirjassa, joka on omakohtainen tarina, niin on se, että ihmiset kykenisivät näkemään mielenterveyden ongelmat mahdollisuuksina. On selkeä, että joskus tilanteet on tosi vakavia, tarvitaan lääkityksiä ja muita, mutta että, niin kuin, mä koen, että meidän ihmisinä täytyy mennä rikki. Ja kun me mennään rikki, niin me ruvetaan rakentamaan sitä, niistä palasista sitä omaa ainutlaatuista tämmöistä mosaiikkiteosta, eikä liimailla pikaliimalla niitä rikkimenneitä palasia, niin kuin lääkkeet on pikaliimaa. Ja tota, et vaan, et ihmiset uskaltaisi yrittää kohdata niitä niin kuin todella pelottaviakin tunteita. Et toki tarvitaan, niin kuin sanottu, että joskus lääkkeitä, mutta että lääkkeet ei niin kuin ole ratkaisu. Et mielenterveyden haasteet on oikeasti niin kuin, noista puskemista eteenpäin ja useasti just sillä henkisellä tiellä. Tarkoittaako se, että täytyy mennä rikki, että voi kasvaa ehyeksi? Näin varmasti täytyy tapahtua jo. Niin ei me voida olla niin kuin jotain tehtaalta tulleita, niin kuin, tiedätkö, robotteja. Niin tai tiedätkö, jotain niin kuin samankaltaisia lautasia tulee sieltä, vaan jokainen meistä on uniikki yksilö ja meidän täytyy mennä rikki, että me oltaisiin unikkeja. Kiitos, Kata. Näihin sanoihin hyvä päättää. Kiva, kiitos.